听阻拦，我的包袱带着大，没事不也听阻拦，我的包袱带着大，没事不也听阻拦，我的包袱带着大，没事不也听阻拦。Kävelin heleässä hongikossa, soutelin sinisellä järvellä salmen suussa, sauna rannalla savusi, eukko kahvia keitti, lapset herranlahjat ilakoivat. Minua onnenpoika, velatonta huoletonta Sinijärvellä. Heitin uistimeni ilmaa, se kulta rahaksi muuttui, pilven lonkaa suhahti. Pääministeri pilven reunalla hattua heiluttaen. Hyvä hulukkone, hyvä! Tätä maamme tarvitsee! Putosin pilven rakoon. Ikään kuin suureen kuoppaan, palkkakuoppaan, sorakuoppaan tietyömaalla. Eukkoni ääni uneen toraili. Nousisit siitä. Lähtisit siitä. Hätätöitä kunnasta kyselemään. Mä mistä löytäisin sen laulun, sen laulun muita paremman? Mä mistä löytäisin sen laulun, vain tunteistani kertovan? Sen sulle yksin omistaisin, kun tahdon tietävän nyt sinun. Mä että tietäni kuljen vain, kauniit muistot matkassain.
mä mistä löytäisin sen laulun, sen joka meille tehty on. Mä mistä löytäisin sen laulun, se on. Löytäisin sen laulun ja entisaikain ystävän. Sen laulun myötä taas mä voisin sun olla kuin mä ennen olin. Ja silloin hellä oot, kun sen teet, kuivat kaihon kyynelet. Mä mistä löytäisin sen laulun, tuon joka meidät yhdistää. Mä mistä löytäisin sen laulun, en muuta toivo enempää. Nyt etsi kanssani se jälleen, se meille tehty laulu oma, kun löytää saamme. Silloin ja siihen aikaan mökin sai tehdä ihan mielensä mukaisen. Pitkittäin, poikittain, vinottain, hirrestä, laudasta, paperista, sahanpurosta, tiilestä, betonista. Maalata sai vaikka raitaiseksi. Jatkaa, korottaa, tehdä jiirejä, pykäliä, portaita, siltoja, kaaveleita. Ja eikö muka tehty? Kyllä. Ei kysytty rakennuspiirustusta, ei työsuunnitelmaa, kustannusarviota, arkkitehtiä, mestaria, teettäjää. Ei muuta kuin siitä poikki ja seinä. Minä rakastan leipää ja lihaa. Minä rakastan viiniä ja laulua. Minä rakastan lapsia. Ja kauniita naisia, minä rakastan vanhoja eukkoja ja itsekseen hostavia ystävällisiä ukon turilaita. Minä rakastan ruohonkorsia ja puita, vesien välkettä kuutamossa ja viisasta keskustelua ystävien seurassa. Yleensä olen luotu rakastamaan. Siksi näette minut niin harvoin sellaisena, mitä olen.